Iiris on ehdottoman oikeudenmukainen loppuun asti. Se on suorasanainen, se ei kumartele auktoriteetteja, se on aika kova ja kylmäkin, koska sillä on tosi rankka historia, niin se on, siitä on tullut aika kyyninen, mutta mä oon sen puolella. Iiriksen rooli on kirjoitettu mulle alun perin, mikä on tosi harvinaista ja ihanaa. Mä en ole 2 vuoteen ollut nyt tuossa sarjassa mukana, mutta oli tosi hienoa palata tähän tässä leffassa. Toi rooli on ollut mulle rakas ja mä oon tehnyt sitä jo pitkään ja se on tosi kaukana mun omasta persoonasta, niin se on ollut mielenkiintoista näytellä sitä.